Hyvää huomenta. Minä olen Seija Pappi. Ja minä olen J.P., nuorisotyön ohjaaja. Tänään me pohditaan sitä, miten Jumalan pyhä henki vaikuttaa ihmiseen. Raamatussa sanotaan näin. Hengen hedelmää ovat rakkaus, ilo, rauha, kärsivällisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, lempeys ja itsehillintä. Tällaisia asioita pyhä henki siis ihmisessä herättää. Pohditaanpa hetki näitä asioita. Rakkaudesta varmaan jollekin tulee mieleen rakastuminen. Rakastuminen on iso juttu, mutta rakkaus on muutakin. Se on esimerkiksi isän ja äidin rakkautta lasta kohtaan. Se on sisarusrakkautta, joka on ihan omanlaisensa juttu. Se on ystävän rakkautta. Se on sitä, että ollaan toiselle tukena. Kaikkein suurinta rakkautta on taivaallisen isän rakkaus. Me olemme hänen aarteitaan. Lempeys ja ystävällisyys. Tuleeko sulle mieleen joku ihminen, joka on lempeä ja ystävällinen? Sellainen ihminen asennoituu toisiin niin, että haluaa kuulla ja ymmärtää, mitä se toinen yrittää sanoa. Hän haluaa nähdä toisessa ihmisessä hyviä asioita. Hän ottaa toiset huomioon. Ja sellaisen ihmisen sanavarastoon kuuluvat myös kiitos, ole hyvä ja anteeksi. Hän haluaa kohdella toisia hyvin, vaikkeivät nämä aina sitä ansaitsisikaan. Jokainen, jolla on ollut oikein hyvä ystävä, tietää, että uskollinen ystävä ei riko lupauksia. Hän ei kerro eteenpäin asioita, joita on luottamuksella jaettu. Hän on tukena ja puolustaa, rohkaisee ja lohduttaa. Ja hoksauttaa siitäkin, jos ystävä on menossa ihan metsää asioidensa kanssa. Hän ei juonittele selän takana. Hän on luottamuksen arvoinen. Sitten oli hyvyys ja ilo. Hyvyyteen taitaa liittyä se, että jaetaan iloa ja hyvää eteenpäin. Jo ihan tavallinen pieni hymyn jakaminen on hyvin tarttuvaa. Hyvä mieli tarttuu. Isommassa mittakaavassa hyvyyden jakaminen voi olla vaikka sitä, että muistetaan kaukana maailmalla eläviä ihmisiä. Rukoillaan heidän puolestaan ja autetaan heitä saamaan elämälleen paremmat edellytykset. Esimerkiksi ruokaa, koulutusta ja terveyttä. Me jokainen voidaan viedä eteenpäin iloa ja viestiä Jumalan rakkaudesta niin lähelle kuin kauas. Rauhaa tarvitsee jokainen. Itse asiassa jopa Jeesus vetäytyi omaan rauhaansa rukoilemaan. Yhdessä hiljentymään ja rauhoittumaan pääsee esimerkiksi kirkossa. Kun ollaan ihan rauhassa, niin omille ajatuksille tulee tilaa. Levosta ja rauhasta käsin voi syntyä kaikenlaista luovaa ja uutta. Ja rauhasta puhutaan myös levottomuuden, ristiriitojen ja sodan vastakohtana. Rauhaa tarvitsee koko maailma. Sitten oli kärsivällisyys ja itsehillintä. Niin kuin moni noista muistakin asioista, niin ovat nämäkin aikamoisia haasteita monesti meille. Ei aina ole helppoa odottaa jonkin toiveen toteutumista tai omaa vuoroa. Kun joku sopivasti naputtelee sitä niin sanotusti viimeistä hermoa, ei ole ihan helppo pysyä rauhallisena. Jotkut laskevat hiljaa mielessään sataan rauhoittuakseen. Jotkut lähtee ulos kävelylle. Maltin kanssa, kun asioihin suhtautuu ja hillittää itsensä liian nopeilta reaktioilta, niin se helpottaa montaa asiaa. Olemme nyt koonneet hengen hedelmän palapeli valmiiksi. Ja siitähän muodostui sydän. Ajattelen niin, että se mitä pyhä henki saa meissä aikaan, ei ole
korillinen erillisiä asioita, vaan kaikki hyvä, mitä meissä herää, liittyy yhteen. Jos olisimme kaikkea tätä, siis rakastavia, lempeitä, uskollisia, iloisia, hyviä, ystävällisiä, kärsivällisiä, itsemme hillitseviä, rauhallisia ja rauha sydämessä, niin olisipa meidän hyvä elää yhdessä. Tätä kaikkea haluaa Jumala houkutella meistä esiin. Täällä on kuitenkin säröjä. Me ei saatu teipattua ihan täydellistä ehjää hedelmää. Säröjä tulee siitä, että emme tähän kaikkeen pysty. Monesta kohtaa jäähän vajaaksi. Jumala tietää kuitenkin tämänkin. Hän haluaa armahtaa ja johdattaa meitä taas parempaan. Häneltä me voimme pyytää sitä, mitä milloinkin puuttuu. Ja siispä pyydämme. Jumala, kiitos siitä, että sinä haluat johdattaa meitä totuuteen, hyvyyteen ja rakkauteen. Anna meille itse kullekin sitä, mitä juuri meille näet parhaaksi. Aamen. Seuraava laulu on kiitoslaulu elämän lahjoista. Sen myötä me halutaan toivottaa siunasta kaikkiin tämän päivän kouluihin.